Päivä. Sipulia olisi. Valkosipulia. Kyllä. No niin, onko toi niinku Löytyisi erilaisia. Täältä löytyisi pussissa. Tässä on 300 grammaa. Joo. Ranskalaisia. Ranskalaisia valkosipulia, okei. Okay. Niin kuin Suomessa Rantasalmella kasvatettiin, mutta ranskalaista alkuperää. Selvä. Ja sitten tässä on samaa lajiketta irtotavarana. Tässä on sitten lupassa, tämä on vähän voimakkaamman makuinen. Ja sitten on tämmöisiä kimppuja. Joo. Kimppuja kyllä tarjolla kanssa. Se on vitoset tuo kimppu. Wow. Näissä tulee vielä, jos haluaa harrastella tai laittaa kasvimalle, niin on näitä itusilmuja. Voi kokeilla, että lähtee siitä kasvattamaan yhden sivun. Sitten on valkosipulilettejä. Mitäs se letti maksaa? Se on 18 €. Siinä on sellainen sopiva hinta. Niin, se on noin 500-600 grammaa. Mitenkä kauan se säilyy, jos tykkää esimerkiksi koristeena mitään? Ei oikein ihan sellaista takuuta en uskalla Mutta suurin piirtein. mutta kyllä nämä maalajikkeet yleensä säilyy. Jonkun aikaa. Joo, kyllä. Että mitähän minä osaisin? En tosiaan Pari kuukautta. Kyllä, pitäisi säilyä. Niin, muistan, että jollain oli tämmöisiä. Niin, ja monta kertaa mekin tuonne kauppaan. Kyllä ne tuonne helmikuullekin, maaliskuussakin Joo. vielä ihan se, mutta joskus vähän vaihtelee vuosittainkin. Joo. Ei pysty semmoista takkuuta. Niin. Eikös valkosipuli istuteta syksyllä? Joo, nämä on talvivalkoisia. Niin. Kyllä niitä laitetaan keväälläkin. Joo. Keväälläkin. Tämähän oli vitos. Joo, kyllä. No otan tämmösen. Niin, siitä pääsee testaamaan. Testaamaan, joo. Ja sitten mä voisin ottaa tommosen yhden väkevää oikein. No niin. Mutta ei kovin isoa, Niin. koska se makuhan muuttuu sitten. Joo. Kun se on mitä suurempi. Ehkä, Parempi. Se on tiukempi. kyllä, ja pienempi säilyy vielä. Niin. Ainakin pitää. Joo, kiitoksia. Eipä mitään, niin tehdään vaihtokauppa. Mä annan sulle täältä numeroita ja lukuja, niin sä annat tuolle tuotetta. Joo, näin myö tehdään. Joo. Eli 6 € se yhdessä. Hieno juttu. Mitäs tuumaatte, kun ostettiin valkosipulia? Ei oikein maistu teille vai? Markkinatikkarit on vissiin mielessä. Niin, se voikin olla. Joo, se ottikin tuosta. Ottiko jo? Joo, kyllä. Noniin. Laitan